Jari Kauppila, uusi viikko ja uudet kujet, vai onko? Sä oot ollut nyt perjantaista asti tuossa päävalmentajan roolissa, niin miten se on lähtenyt käyntiin? No ihan hyvin lähti käyntiin tietysti, että saatiin lauantaina voitto ja ei tässä nyt kujeita sen enempää olla muutettu, että ollaan yritetty ilmapiiriin saada hyväksi ja rennoksi ja sekin taas tavallaan se tekeminen luo sen nautinnon ja lauantaina tehtiin joka ajan kovasti hommia ja saatiin palkintoja. Sitä kautta päästiin myös nauttimaan taas. Lauantaina tosiaan tuli se pitkään kaivattu voitto, niin onko se jo näkynyt tuossa joukkojen toiminnassa? No joo, että eilen huilattiin ja nyt tänään reenattiin, niin ihan hyvä ilmapiiri oli nyt ja yritetään pitää jatkossa se. Ja taas, mut huomenna täytyy taas tulla työpaikalle ja antaa kaikkensa niin sanotusti. Ja sitä kautta se ilmapiirikin sitten sieltä aukeilee, kun asioita tehdään ja toivottavasti taas tehdään niin kurinallisesti hommia kuin lauantaina huomenna, niin varmaan tulos on hyvä. Nyt olisi ollut edessä suunnitelmien mukaan 4 ottelun viikko, mutta sieltä Lappeenrannan ottelu peruutui Saipan koronakaranteenin vuoksi, niin minkälaista viikkoa tästä nyt on muuten tulossa? No viikostahan on tulossa kova silti, että 3 ottelua on edessä ja totta kai tietysti harmillinen tilanne, että taas liigan sisällä saatiin tämä karanteeni päälle, mutta tämä on nyt tämän kanssa elämistä ja toivottavasti pystytään klaaraamaan tämä hienosti loppuun ja saadaan hyvät playoffitkin vielä käyty läpi liigan sisällä. Tätä ei tässä kyllä kerkeä vielä niin kuin sinne loppuviikkoon hirveästi katseita katsoa, että nyt on niin kuin Kärppiin lyöty katseet ja huomenna hypätään Kärppien kimppuun ja varmaan odotettu tosi kova peli ja katsotaan mitä saadaan siitä aikaiseksi. Mites nyt kun yksi ottelu tuosta otteluohjelmasta tippui pois, niin vaikuttaako se mitenkään tekemiseen? Muutenko te reissuun ei tarvitse lähteä? No joo, sen verran tietysti, että 4 pelihän on tosi kova setti niin kuin pelaajille, valmentajille, kaikille, ketä tässä on huoltajille mukana. Että helpottaa tietysti viikon urakkaa jonkun verran ja antaa lisää aikaa niin kuin tuohon arjen työntekoon, mutta niin ja näin. Että totta kai mielellään oltaisiin pelattu kaikki pelit, mitä kuuluu sarjoille.